Tinderissä naisiin isostiin. Tiedä en vain miten niistä ketään valitsis. Kuvat on hienoja, niinpä niin, vaan pintako se on, ei selvisiin. Kaikki ovat niin sinkkuja, halut on kaikilla löytää se oikea, vaan onko tämä kaikille peli vaan, jota pelataan toisten tunteilla. Ennen sitä livenä törnättiin, baaritiskillä katsoita vaihdettiin. Jotain ujosti siinä sanottiin, ja jos hyvin kävi, myös ihastuttiin. Ei tansseissa enää joukko käy, ei baarissakaan sinkkuja enää juuri missä näy. Netissä vaan kaikki swaippaavat ja toivoo, että siellä sydämen mätsäävät. Ennen päättiin jotenkin kosketuksiin, siinä sitten katseita vaihdettiin. Jos sitten yhdessä viihdettiin, niin ei jäi kakaan kun rakastuttiin. Vaan nykyisin on tuokin vaikeaa, kun treffeilläkään ei saa tyttö edes koskettaa. Nopeesti sin verkos leimataan, vaik yhtä sulko vain pullollaan. Voisi luulla, ettei kohtaaminen olisi niin vaikeaa, vaan eipä löydä prinssi prinsessaa ja prinsessoille samma kuin hän kurttaa. Sinkkuja on maailma pullollaan. Voisi luulla, ettei kohtaaminen olisi niin vaikeaa, vaan onko kaikille